100 asiaa, jotka mie tein vuonna 2021. Mie aloitin vuoden pitämällä töistä taukoa mielenterveyshaasteiden vuoksi. Yritin tehdä itselle mieluisia asioita ja päätin, että tänä vuonna mie hakeudun vihdoin psykoterapiaan. Fiilistelin itseä peilin eessä sekä tanssimalla Instagramissa mun aamustooreissa. Vietin aikaa mun toimistolla joulunokon parissa. Kävin Jussin kanssa meidän ystäväpariskunnan luona ihanalla Italia-illallisella. Treenasin kuntosalilla. Sain tutustua mun ystävän esikoiseen ja viettää ihanan brunssin tyttöjen kanssa. Kävin Jussin kanssa Farangissa ekkaa kertaa ja olin super onnellinen meidän parisuhteesta, joka on kasvanut 8 vuoden aikana meidän näköiseksi kumppanuudeksi. Helpotin thaimaa ikävää käymällä thaimaalaisessa hoitolassa rentoutumassa. Sain yhden mun elämäni ikimuistoisimmista puheluista, kun mut kututtiin osallistumaan Tanssii tähteen kanssa -ohjelmaan. Korkkasin mun ystävien kanssa champagnepullon, jonka olin aiemmin päättänyt boksauttaa vain, jos mun TTK-unelma joskus täyttyy. Harjoittelin armollisuutta ja joustavuutta muun muassa juomalla aamukahvin rauhassa sängyssä sekä käymällä omilla pikkukävelyillä. Kävin Jussin, Miisan ja Tomaksen kanssa Albiinassa arki-illallisella. Olin pakkaspäivän kuvauksissa WWF:n yhteistyötä varten. Tein kotitreenejä meidän keittiössä. Kävin 3 eri terapeutilla tutustumiskäynnillä, joista toka oli mulle se oikea. Tein välillä töitä toimistolla ja fiilistelin ekkaa toimistolle tilattua lounasta. Olin lapsellisen riemuissaan TTK:sta ja katoin edellisten kausien jaksoja läpi. Vietin paljon aikaa Jussin kanssa kahdestaan kotona. Matkustin yksin junalla Ouluun, jossa oli vastassa taianomainen tunnelma. Otin itselleni 1 yöksi oman hotellihuoneen ja löysin uuden lemppariasian, lasi kuohuviiniä ja kipporanskalaisia majoneesilla. Osallistuin Oulussa mun ystävän yllätys baby showereihin, joiden jälkeen palasin Helsinkiin. Kävin mun lempipaikassa äänikirjakävelyillä ja kuuntelin muun muassa Eevi Minkkisen Ole itsellesi armollinen -kirjaa. Oli vuoden ainoan kerran kipeänä. Kävin maaliskuussa psykiatrilla ja sain diagnoosin ahdistuneisuushäiriöstä. Katselin, kun Jussi teki koronafliisissä lämpimiä voileipiä. Jatkoin Box-podcastia Veronikan kanssa ja olin mukana Podin promokuvauksissa, joissa otettiin superhienot kuvat. Lopputuloksesta ei olisi voinut arvata behind the scenes -säätöä. Järjestin ystäville pääsiäisillallisen. Pakotin Jussi jatkamaan pottereiden lukemista. Aloitin vuosien välttelyn jälkeen vihdoinkin psykoterapian, mikä tuntui ihan superhienolta asialta. Kävin ekan terapiakerran jälkeen ihanalla kävelyllä, jonka jälkeen sain kuitenkin vuoden ainoa migreenikohtauksen. Tässä seuraavan päivän heset. Vietin vappua kotona hyvin tylsissä tunnelmissa. Maistelin Veronikan kanssa meidän box-souria Kakolan panimolla. Kävin Oulussa Jussin siskon perheen luona. Kärsin valtavasta näärännäpystä silmässä. Palasin Oulusta talvitakki päällä kesäiseen Helsinkiin ja nautin kesän ekasta päivästä Anun ja Taunon kanssa. Kuvasin toukokuussa perinteiset kirsikkapuukuvat ja kävin tyttöjen kanssa ihanalla illallisella. Tein kesän ekan mökkireissun uuteen kaupunkiin meidän pikkusaarelle ja nautin super paljon, vaikka olikin vielä aika kylmä ilma ulkona touhuamiseen. Olin ekassa TTK-salapalaverissa tapaamassa Aleksia sekä sovitin mun mekkoa TTK:n promokuvia ja pressipäivää varten. Juhlistin promokuvauspäivää ihanalla sushi-hetkellä. Editoin vlogiputkea ja julkaisin pitkästä aikaa uusia videoita YouTubeen. Itkin sitä, miten elämässä voi olla niin paljon onnea ja surua yhtä aikaa. Nautin kesäkuussa ihanasta kesä-Helsingistä ja mahtavasta säästä muun muassa käymällä kivoissa ravintoloissa Jussin ja tyttöjen kanssa sekä hengailemalla yksin puistossa. Seurasin Jussin söpöä EM-kisahuumaa, joka ehkä tarttu lopulta myös vähän. Juhlin ihanan pikku Taunon nimiäisiä. Lähin juhannuksen viettoon meidän uuden kaupungin mökille, jossa oltiin ekkaa kertaa ystäväporukalla. Nautin meidän yhteisistä kokkailuista, saunomisesta ja uimisesta ja ylipäätään mahtavasta viikonlopusta yhdessä. Kävin ottamassa ekan koronarokotteen. Vietin täydellisiä kesäiltoja ystävien ja heidän kumppanien ja lapsien kanssa. Poistin Instagramissa tykkäysten näkymisen feed-julkaisuissa, mikä vähensi paineita sisällön tekemisessä. Kävin 3. kerran meidän uuden kaupungin mökillä, jossa oltiin tällä kertaa kahdestaan Jussin kanssa ja jossa nautin hiljaisista aamukahvihetkistä laiturilla. Lähin Jussin kanssa mökiltä Rovaniemelle, jossa oltiin saunallisessa huoneessa Ounasvaaran huipulla. Näin Rovaniemellä mun ystäviä tuplasynttärijuhlissa ihanan lämpimässä kesäillassa. Suoritin kesän bucket listiltä seikkailupuiston ja uimastadion päivän.
Vietin elokuussa helvetin jännittävän aamun TTK-pressipäivänä. Aloitin Aleksin kanssa tanssitreenit ja sain ihanat salikaverit Jenspan ja Samin. Elin TTK:sta huolimatta tavallisia arkihetkiä kotona. Koin syyskuun alussa elämäni jännittävimmän hetken tanssimalla miljoona yleisön eessä ekassa TTK-livessä, jonka jälkeen olo oli ihan uskomaton. Olin Veronikan kanssa salaisissa mysteerikuvauksissa ja boksin promokuvauksissa 7. tuotantokautta varten. Fiilistelin syksyä tekemällä mun ystäville kurpitsapastaa. Elin myös melankolisempia, harmaita syyspäiviä. Tanssin joka sunnuntai TTK-livessä ja vaikka tuomarointi jätti usein jälkeensä vaikeitakin tunteita, nautin superpaljon esiintymisestä sekä meidän porukasta. Yritin parhaani mukaan palautua aika ristiriitaisistakin fiiliksistä kilpailuun liittyen. Vietin meidän tyttöjen kanssa taidekortti-iltaa sekä viini-iltaa. Lähennyin Aleksin kanssa syksyn aikana enemmän kuin olisin ehkä osannut odottaa. Valmistauduin jännittävään tarinajaksoon, jossa tanssin mun syömishäiriötarinaa. Pääsin TTK:ssa parin vaihtoviikolle asti, jossa oli mahtava seurata uusien parien energioita. Sain kunnian tulla valituksi Syömishäiriöliiton sylikummiksi. Vietin mun syttäreitä kauniissa hotellihuoneessa, spaassa sekä kuurnan illallisella. Tanssin 7. TTK-livessä Kiian kanssa meidän kauniin valssin. Valmistauduin 8. liveen ja toivoin, että saataisiin jatkaa vielä kissaa. Tipuin TTK:sta Aleksin kanssa meidän enkeli- ja demoni-salsan jälkeen. Olin seuraavana päivänä tosi rikki TTK:n päättymisestä ja itkin mun silmät kipeäksi. Ja turvauduin Harry Potter-leffoihin. Nousin parin päivän harmituksen jälkeen kuolleista ja lähdin juhlimaan Halloweenia ystävien kanssa Hermioneksi pukeutuneena. Olin mukana Vikin ja Köpin naurumaratonissa. Istuin paljon mun vakiopaikalla keittiön pöydän ääressä kalenterin kanssa. Juhlin mun ystävän valmistumista seksuaalineuvojaksi. Julkaisin uuden kalenterin Kosmoksen kanssa. Kuvasin vuoden ekan ASMR-videon ja tein comebackin ASMR-kanavalle. Olin TTK-finaalilivessä ja tuntui samaan aikaan helpottavalta ja haikealta, kun TTK ja tietynlainen aikakausi sai päätöksen. Ihmettelin luonnon kauneutta ja talven saapumista. Vietin itsenäisyyspäivää joulutorttujen merkeissä äitin ja Jussin kanssa. Olin salaisissa kuvauksissa ASMR-tunnelmissa ja järjestin itse mun tähän asti isoimmat promokuvaukset. Keitin vegaanista riisipuuroa hunajapähkinöillä. Huomasin joulukuussa mun ahdistuneisuuden lisääntyneen, mikä näkyy esimerkiksi tarpeena perua pikkujouluihin osallistumisia ja vähentää sosiaalisia kohtaamisia. Jatkoin vuoden mittaan epäsäännöllisen säännöllisesti mielenterveyspäiväkirjaan kirjoittamista ja reflektointia. Lähin joulureissulle ja meni ensin Jussin suvun kanssa Rukalle jouluviettoon, jossa käytiin muun muassa laskettelemassa. Ja ajoin Tapanin päivänä Rovaniemelle näkemään ystäviä sekä myös perheenjäseniä. Vietin uutta vuotta Oulussa ja mietin, etten tiedä yhtään tulevasta vuodesta 2022. Mutta ehkä me otan elämän vastaan, semmosena kuin se saapuu. Tulevalta uudelta vuodelta 2021 mie toivon voivani tutustua itteeni ja maailmaan taas vähän enemmän. Ja on kuitenkin loppujen lopuksi kaikesta huolimatta aika toiveikas olo. Kaikesta. Toivottavasti teilläkin. Mun ei alun perin pitänyt kuvata tämmöistä loppuanalyysiä tälle videolle, mutta sitten mä katsoin tuon edellisvuoden vuosikoosteen ja oli jotenkin mielenkiintoista kuulla, mitä ajatuksia mulla oli tälle vuodelle 2021 ennen kuin se alkoi. Ja vitsi, mikä vuosi! Tavallaan urallisesti ja unelmien kannalta TTK oli niin kuin tosi iso juttu ja musta tuntuu jo nyt, kun mie katson noita klippejä, että olinko mie oikeasti siellä lavalla, olinko tuo niin kuin mie, koska se tuntuu jo nyt tosi kaukaiselta ja ihmeelliseltä niin kuin joltakin unelta. Mutta kuitenkin se isoin ja tärkein matka on tälleen kliseisesti ollut matka tänne, matka ittenikaan, psykoterapia ja ei ollut mitenkään helppo vuosi, mutta vitsi miten tarpeellista kaikki on ollut. Ja varsinkin niin saada se prosessi liikkeelle, koska musta tuntuu, että me on todellakin niin erittäin kesken vielä, mutta että nyt me on siellä jossakin menossa. Hauska jotenkin katsoa tätä videota, kun me on aika paljonkin tuskaillut sen kanssa, että mulla on semmoinen olo, että mien edisty oman mielen kanssa
ja mikä ei auta ja miten voi olla, että minä olen taistellut näiden samojen asioiden kanssa kohta 15 vuotta. Mutta fakta on, että kyllä minä olen edistynyt tosi paljon. Ja nyt kun katsoo tätä vuosikoostetta, niin tajuaa, että minä olen saanut niin paljon uusia työkaluja ja oppinut vaikka mitä. Mutta sitä ei vaan hoksaa siinä prosessin keskellä. Tulevalle vuodelle 2022 mulla ei itse asiassa ole urallisesti mitään haaveita, unelmia, mutta taas oman ittenikaan. Semmoinen fiilis, että ei tule olla helppoa, mutta tästä tulee jonkinlainen jotenkin merkittävä vuosi. Ja ehkä, että mun pitää sekä pysähtyä että lähteä liikkeelle samanaikaisesti. Asioiden vieminen eteenpäin ja prosessien edistäminen vaatii sen, että minä pysähyn niiden asioiden äärelle. Oliko se tarpeeksi diippiä tämmöiseen vuosikoosteeseen? Lol. Jännä katsoa taas vuoden päästä tätä. Kiitos jälleen kerran, kun olette ollut mun matkassa. Ja me haluan toivottaa teille tosi elämäntäyteistä vuotta 2022.